Tässä tosiaan on ystäväni Aino. Aino on kunnallisvaaliehdokkaana Keski-Pohjanmaan alueella numero 61. Ja tässä on ystäväni Veikko. Ja Veikko on kunnallisvaaleissa Kokkolassa ehdolla numerolla 75. Kyllä. Ja Ainolta tuossa niin kuin keskusteltiin, tässä jo pohjustettiin, niin Aino esittelee itsensä, kertoo hänen näistä tärkeistä asioista. Ja meillä on myös tässä, että kun me ollaan ehdokkaana sekä kunnallisvaaleissa että aluevaaleissa, niin käydään läpi vielä vähän näitä eroja. Ja kerropa nyt tästä, kun luin Kokkoladesta tästä, niin mielipidekirjoitusta nämä esteettömyysasiat oli tärkeitä ja muita, niin voitko mennä näihin? Joo, kyllä. Eli lähdin oikeastaan ehdolle nimenomaisesti näiden esteettömyys- ja muiden vammaisasioiden tiimoilta. Mähän on tosiaan hyvin tuore Kokkolassa vielä ylipäätään, on muuttanut tänne. Kiitos. Toissa vuonna vasta muutin tänne. Rakkaus toi Kokkolaan, puolison luokse tänne siis muutin ja sitten saman tien oikeastaan kun täällä aloin pyöriä ja niin kuin tehdä asioita normaalisti, mitä nyt arkena ihmiset touhuilee, niin huomasin, että tämä on yllättävän esteellinen kaupunki, että ihan niin kuin sellaisiin ihan tavallisiin paikkoihin ja palveluihin on aika vaikea päästä ja jos pääsee, niin se saattaa olla vähän vaarallista, että joutuu vähän tekemään sellaisia riskaabeleja, manööverejä ja näin. Voitko kertoa joku esimerkki tämmöistä, minkälaisia esteellisyyksiä olet törmännyt tässä Kokkolassa? No esimerkiksi yksi tällainen hyvin konkreettinen on niin kuin uimahallin sisäänkäynti. Ja se on tosiaan sellainen, että siinä on ehkä ollut joskus jonkunlainen loivennus sinne sisälle, mutta tällä hetkellä se semmoinen ritilä, joka siinä edessä on, niin se on niin kuin jotenkin tosi painunut alas maahan. Ja siinä on sen verran korkea tällä hetkellä nyt kynnys, että kun mä menen sinne, niin mun pitää aika usein kiskoa itseni näin ovenkarmeista sisälle, riuhtasta itseni. No. Ja se on vähän sellainen, että siinä saattaa sitten huonolla säkällä lentää tuolista ja mulla tosiaan on reisiluu tässä äskettäin murtunut ja muuta, niin mä en enää ehkä lisää luumurtumia. Tästä ei tule mitään, tämä rupesi harmittaa ja sitten päätit hakea kunnallisvaaleehdokkaaksi. Niin onko tässä muita lisäksi, tämän esimerkin lisäksi, mikä liittyisi tähän samanlaiseen? Keskusteltiin tuossa niin alussa näissä pohjajutuissa näissä, että nämä vammais- ja muut asiat, ne koskee kaikenikäisiä, että jos se on vammaisille esteetön, niin se on myös vanhuksille ja nuoria kaikille. Kerrotko tästä vielä? Joo, kyllä. Eli nämä tosiaan niin kuin kunnallisvaalipuolella olevat asiat on tätä niin kuin esteettömyyttä ja näitä kunnan palveluita ja muuta, mitä tässä niin kuin haluaisin kovasti parantaa. Ja sitten tässä aluevaalipuolella niin kuin mua on huolestuttanut nämä vammaispalvelut ja apuvälinepalvelut. Täällähän tosiaan oli tuossa talvella sellainen tilanne, että apuvälinekeskuksella ei ollut yhtään huoltohenkilöä töissä, mikä on mun mielestä aivan järkyttävää. Mutta niin perus. Miten tämmöinen tilanne niin kuin voi päästä syntymään? Apuvälineet on kuitenkin sellaisia, että ne on monille ihmisille elintärkeitä ja niitä ei saa mennä korjaamaan itse tai missä tahansa, että se on nimenomaan hyvinvointialueen vastuulla niin kuin huolehtia siitä, että jos joku apuväline tarvitsee huoltoa tai korjausta, niin olin aika äimänä siitä, että miten niin kuin tällainen tilanne voi päästä syntymään. Että tämä on tosiaan tätä sitten niin kuin aluevaalipuolta, missä niin kuin haluaisin päästä sitten niin kuin vaikuttamaan. No se on hyvä esimerkki näistä aluevaaleja näiden eroista. Tämä on muillekaan itsestään ihan selvä, mutta aina on tutustunut, hänellä on harmittanut tämä ja on tämmöinen vakava puute täysin älytöntä, että niin henkilökunta ei ole siellä täysin välttämättömiä apuvälineiden kanssa. Niin tämmöistä ei saisi päästä sattumaan koskaan. Ei kyllä. Ja justiin tämä, että huomioitaisiin kaikessa päätöksenteossa se, että kuitenkin vammaisia ihmisiä on monen eri ikäisiä, että me ei olla aina niitä ikäihmisiä, että ihan kaikessa, mitä yhteiskunnassa tapahtuu, niin meidän olisi hyvä päästä osallistumaan ja vaikuttamaan, tekemään niitä kaikkia ihan samoja asioita, mitä kaikki muutkin. Kyllä. Se on sitä tasa-arvoa myös. Se tasa-arvohan on demareilla myös meidän molemmille mielestä hyvin tärkeä asia. Niin, kyllä. Että kaikki asiat on kaikkien saavutettavissa. Jokainen kuntalainen on yhdenvertainen ja pystyy käyttämään kaikkia palveluja ilman, että hänen liikkumistaan tai muuta rajoitetaan. Ei ole esteellisyyksiä. Samaan tulee tässä niin omat teemat näissä, että nämä matalan kynnyksen palvelut, että jos ihmiset pitää päästä nopeasti lääkäriin ja jos ihmisillä on hätää ja kriisi, pitäisi matalaa kynnyksen päästä mahdollisimman nopeasti, ettei tulisi tämmöistä, että annetaan aika kuukauden kahden päästä ja siinä joutuu sitten ootella ja kriisi syvenee ja muuta. Siinä ajassa voi käydä ihan tosi
pahastikin jo sitten, jos ongelmat pääsee pahenemaan. Kyllä se vasta kauheaksi tulee sitä. Nythän nämä monet asiat, niin kuin Ainokin mainitsi tuosta henkilöstön puutteesta, niin johtuu myös leikkauksista. Soitella ja terveydenhuoltopuolella on ollut leikkauksia ja muuta. Ja näistä on väärä asia säästää. Myös koulutuksesta säästäminen on täysin virheinen ratkaisu. Jos halutaan päästä eteenpäin ja tehdä fiksuja ammattitaitoisia ihmisiä tuottaa ja kouluttaa, niin siihen pitää käyttää myös rahaa. Jos tätä rahaa ei tähän allokoida eikä käytä tälle momentille, niin se vasta kalliiksi tulee sitten, että niin nuoret syrjäytyy eikä saa osaavaa työvoimaa eikä muuta, niin ongelmat tulee jatkossa olemaan moninkertaisesti. Että tässä vaiheessa niin olisi hyvä kiinnittää huomiota näihin asioihin. Ja kuten niin Aino hyvin totesi, niin kaikki nämä on kaikenikäisten ja sukupuolesta ja muusta riippumatta käytettävissä. Kyllä, että ei pidä tehdä lyhytnäköisiä ratkaisuja, noita säästöjä miettiessä se, että me satsataan siihen, että kaikki ihmiset pystyy täällä tekemään asioita, osallistumaan yhteiskunnan toimintaan, niin se on kuitenkin pitkällä tähtäimellä se, mikä tämän yhteiskunnan pitää pystyssä. Kyllä. Ja oikein tässä sitten, kun tässä nyt käytiin näitä muita, niin onko vielä ollut muuta tämmöistä? Kun olet muuttanut Kokkoon, niin onko sinä huomannut Kokkoon tässä, niin kuin, mikä on Kokkolle tyypillistä? Että onko tullut tämmöisiä parannusehdotuksia tai epäkohtia vastaan? Että onko täällä jotain hyvin? Kyllä täällä on moni asia hyvin. Tämä on kaunis kaupunki. Täällä on ihana aktiivinen kulttuurielämä. Täällä on tosi paljon kaikkea kivaa toimintaa, mahdollisuuksia harrastaa ja osallistua kulttuuritapahtumiin ja semmoista. Ja haluaisin, että kaikki tämmöinen harrastaminen sekä kulttuurin että liikunnan, että siis kaikki mahdolliset asiat, mitä nyt ihmiset tykkää tehdä ja näin, niin ne olisi tosiaan sitten mahdollisimman laajasti mahdollisia kaikille ihmisille, että sen takia justiin tätä esteettömyyttä ja yhdenvertaisuutta haluaisin olla ajamassa, että mahdollisuuksia on, mutta sitten kaikilla ei välttämättä ole tällä hetkellä kauhean hyvät mahdollisuudet tehdä tasavertaisesti asioita täällä. Mutta kyllä täällä, siis hienoja juttuja täällä myös on. Mun täytyy nostaa esimerkkinä erityisesti tuo rantaraitti. Se on aivan ihana, asutaan siinä lähellä ja siinä on ollut nyt koko talvi aivan ihana käyttää koiraa ulkona, kun sen talvikunnossapitokin on pidetty aivan tosi hyvällä tolalla. Että siitä haluan antaa suuren kiitoksen siitä vastanneelle taholle. No niin, varmasti harvemmin tulee talvikunnossapitoon puoleen. Kiitoksia, mutta tässä nyt antoi positiivista palautetta jo. Kyllä. Itse myös, kun sanoisin tästä, kun otettiin tämä Kokkoa, niin Kokkoa on hoitanut hyvin joitakin asioita. Yksi on tämä kirjastolaitos. Kyllä. Kokkoassa on erinomainen kirjasto. Myös Koivuhaassa oltiin tässä lakkauttamassa kirjastoon, mutta se siirtyi tässä muutama vuosi sitten uusiin tiloihin. Ja kirjasto on tärkeä. Ihmisten ja lasten varsinkin pitää päästä kirjastoon ja lukemaan monipuolisesti erilaista tekstiä. Se ei välttämättä aina kiinnosta ne videopelit ja muuta, mutta kirjasto on Outavassa, se on hoidettu hyvin. Kyllä, ja kirjastojen rahoitus pitää myöskin turvata, koska ne on sellainen paikka, jossa pystyy niin kuin sosioekonomisesta asemasta riippumatta niin kuin sivistämään itseään ja harrastamaan ja näin, että se on tosi tärkeä juttu, että se pidetään myös niin kuin kaikille saavutettavana asiana. Kyllä, tämä on tärkeää. Siinä on koulutusta ja tätä sivistyslaitosta ja muuta vielä käyty läpi tasa-arvoasioissa, niin olisiko minkälainen idea tässä, että niin aina joudutaan puhumaan sitä rahasta ja veroasioista ja muista, että miten tämä nyt rahoitettaisiin nämä kaikki mahdolliset niin esteettömyys ja muut asiat, koulutusjutut, pitäisikö nostaa veroja vai otetaanko lisää velkaa vai miten rakennetta muutettaisiin? No mä näkisin, että tuossa esteettömyyskysymyksissä toki on sellaisia asioita, joita ihan olisi syytä niin kuin korjata, vähän pistää luiskaa ja muuta tämmöistä. Ei ole muuten mitään aivan valtavia investointeja. Se ei varmasti ole kovin iso investointi. Tuommoista kuitenkin on kohtuullisen pitkäaikaisen ratkaisu, että jos sinne käytetään jotain tuhansia, 10 000 euroa, niin tämähän kestää kyllä sitten pitkään. Ja sinne pääsee enemmän ihmisiä palveluiden pariin käyttämään rahaa ja näin. Mutta sitten myöskin niin kuin se, että jos ihan aikaisessa vaiheessa, esimerkiksi kun suunnitellaan jotakin uutta juttua, niin otetaan tarpeeksi hyvin huomioon erilaiset ihmiset. On esimerkiksi todella hyviä esteettömyyskonsultointipalveluita, joita pitäisi hyödyntää mun mielestä paljon paremmin, laajemmin. Siinä on asiantuntija. Hän neuvoo teille oikeat Aino-valtuustoon ja esteettömyys poistuu. Kyllä. Haluan sanoa ainoastaan vielä, että hän on selvästi perehtynyt ja juteltu näistä ja keskusteltu, niin hän tietää, mistä hän puhuu. Hän lähti tähän, hän on tunteen paluun mukana, koska hän on törmännyt näitä kohti, mutta hän osaa kyllä varmasti tätä asiaa halutessaan valtuustossa ajaa, että rahat menee oikealle
momentille. Suunnittelussa otetaan huomioon nämä ja sitten päästään niin eteenpäin. Kyllä, ja koska aina tämä kiinnostaa, että miten rahoitetaan, miten rahat riittää ja näin, niin se tulee paljon halvemmaksi näihin esteettömyysasioihinkin paneutua ja kiinnittää huomiota tarpeeksi jo tässä suunnitteluvaiheessa, että kalliimpaa se on sitten jälkikäteen lähteä korjaamaan, kun näin ei monestikaan ole sellaisia asioita, mitkä veisi oikeasti hirveästi rahaa, jos ne vaan mietitään kunnolla silloin, kun asioita suunnitellaan alun alkaen. Kyllä, hyvä suunnittelu ei maksa sen enempää kuin huonokaan suunnittelu. Nimenomaan. Ja nämä työllistää kuitenkin, jos näihin esteettömyysasioihin ja muihin, niin jos näitä parannetaan, niin tässä kuitenkin tulee ottaa huomioon se, että niin se työllistää ihmisen, näistä tulee verotuloja ja muita. Ainahan ongelma tämä raha, ja Suomessa on nyt vaikea taloustilanne ja ihmiset on hädissä, on monenlaista hätää. Monesti jää semmoiset olennaiset asiat sitten vähän sivuun kuitenkin siinä yhteydessä, kun joudutaan niitä vähäisiä roposia allokoimaan. Mutta mihin sitä käytetään, siitä päätätte te äänestämällä ainoa. Tai jopa minua. Kyllä. Tässä Kiitos. Meillä on aivan loistava ehdokas myöskin. Kiitos. Niin, tosiaan pitäisikö varmaan esitellä itsensäkin. Niin, kukas sinä olet? Niin. Minä olen Veikko Vuorinen, ajatusten tonava. On Kokkolasta kotoisin, olin pitkään poissa tuossa, mutta palasin kotikaupunkiin. Ikä on 50 ja jostakin syystä innostuin tässä joku vuosi sitten tästä politiikasta, koska tässä on näitä epäkohtia ja sitten on monenlaista populismia ilmassa, niin asialliset asiat asiallisesti pitäisi hoitaa, niin ehkä se on lähteä itse hoitamaan niitä asioita, koska tuntuu, että sieltä leikataan ja saneerataan ja sitten on törmännyt elämässä niin tämmöisiä huonojen päätöksien seurauksena justiin niin tulee näkemään näitä. Että niin esimerkiksi tämä koulutuspuoli, sieltä ei tule kovin hyvää, jos niin ei opetusta järjestää asiallisesti eikä sillä laita resursseja, vaan sitten nuoriso turhautuu ja jos ajatellaan näin, että niin koko ei tarjoa näin, niin he saattavat vaihtaa kuntaa. He menevät sinne, missä he saavat kunnon laadukasta opetusta, jossa heistä välitetään. Kyllä, että olisi meidän kaikkien etu, että nuoret tulevaisuuden toivot myös jäisivät Kokkolaan. Kyllä, jostain. Kokkolan vetovoimaa ja muuta. Täällä on toimiva teollisuus. Rannassa on monenlaista teollisuusyritystä. Kokko on pärjännyt kohtuullisen hyvin. Veroaste on tietysti kohtuullisen iso, mutta niin se on muuallakin. Ja tätä voi ottaa vielä. Veroja on vaikea nostaa loputtomiin, mutta myöskin velkaantuminen on ongelma. Mutta jos näitä rahoja käytetään oikein ja haetaan niin mahdollisuuksia toimintaympäristön parantamiseen, niin näitä innovatiivisuutta ja innovaatiot ja nämä mitä on, niin ne yritykset tulee hakeutua tänne. Me tarvittaisiin kasvuyrityksiä ja muita tämmöisiä, jotka toisi työpaikkoja, rahaa. Samalla tänne tarvitaan lapsiperheitä. Lapsiperheet pitää järjestää päivähoito, koulutusasiat, terveydenhoito ja muut asiat. Kaikki tämä maksaa jonkun verran rahaa, mutta Kokko on toimiva kaupunki ja epäkohdista huolimatta sitä voi kehittää vielä paremmaksi. Kyllä, juuri näin. Että ollaan molemmat varmasti samaa mieltä siitä, että tämän alueen ja Kokkolan elinvoimaa ja myöskin vetovoimaa olisi syytä koko ajan pyrkiä kasvattamaan. Kokkolassa on ollut pitkään semmoinen, että Kokkola on pitänyt vähän kynttyä niin vakaana olla. Että niin Kokko ei ole oikein mainostanut hirveästi, mutta täällä on todella hyvät uimahallit. Kirjasto on hyvin hoidettu, täällä on paljon dynaamisuutta. Ehkä näissä lupa- ja kaavoitusasioissa voisi olla, se ei välttämättä voi mitään, mutta niin se on jonkun verran jäykkyyttä. Tätä voitaisiin nopeuttaa, että saataisiin tehtyä kaavamuutoksia, jos joku on kiinnostunut investoimaan, perustamaan yritystä ja muuta palkkaamaan, niin tätä nopeuttaisi. Oli joku vuosi sitten oli tämä entinen Rukahalli, niin siinä oli monenlaista. Se viivästyi sitten ja näytti siltä, että niin sitä ei mennä tulla mitään, mutta onneksi kaikki ratkaistiin. Lupakäytäntöä ja kaavoituspolitiikkaa pitäisi pystyä tehostamaan ja nopeuttamaan. Kuitenkin niin, että sitten esimerkiksi ympäristövaikutukset eri hankkeissa huomioidaan oikeasti. Ympäristövaikutukset on totta kai. Tässä on just niin tämä nikkelijalostamo, joka upotettiin toissa nämä sulfaattipäästöt. Ja jos voineet saada isomman määrä, oliko se 150 tonnia, ja he saavat joku 120 tonnia, mutta tämä ei ole syy siitä, että niin tämä tehas jäi pois. Että ympäristövaikutukset ne on lakisääteisiä, ne on pakko tehdä ja muuta. Siellä on monenlaista muuta huomioitavaa. Se on byrokratialla ei voi mitään, mutta jos sinne osoitetaan resursseja ja muuta, niin kaikkia lupakäytäntöä voidaan myös tehostaa. Kyllä. Olisiko vielä jotain muuta tähän tämmöistä loppukevennysjuttua tässä? Että niin.
Soit siellä aluevaaleissa, niin muistatko vielä numerossa? Aluevaalinumero on 2122. 2122. Kyllä, se soljuu tälleen kivasti. Kyllä. Mikä sun aluevaalinumero oli? Mun aluevaalinumero on 2138. 2138. Kyllä. Joo. Ja kunnallisvaaleissa Aino on numero 61. Ja Veikko numerolla 75. Muista siis 75. Hyvä. Kiitoksia. Yes, kiitos.